11 miljoonaa markkaa eli pari miljoonaa euroa. Vuokatin hiihtoputki on ensimmäisiä EU-rahoittamia hankkeita Kainuussa. Pohjois- ja Itä-Suomi saivat EU:hun liittymisen yhteydessä harvaan asutun alueen aseman. Tukea heruu EU-rakennerahastoista enemmän kuin muualle Suomeen. Rakennerahastoilla on tarkoitus tasoittaa jäsenmaiden elintasoeroja. Eniten tukia menee köyhimmille, eli lähinnä uusille jäsenmaille. Nyt Kainuu ponnistelee maailmalle huonekaluilla EU:n tukemana. Kalustevaliot on mukana hankkeessa, jossa ensin tehtiin Kainuun huonekalut, ja nyt niitä koitetaan kaupata Saksaan. Meillä on aika pitkästi ollut se oma mallisto, että se on ollut niin sanottua kansanmallia. Ja tämä Kainu tässä nyt on sillä tavalla uudempaa, ja kyllä se rohkaisi meitä ihan. Vuosi sitten voitettiin Habitat-messujen paras tuotepalkinto ja niin edelleen. Niin, ja näitä tuotteita nyt sitten myydäänkin tässä. Meillä oikeastaan ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tehdä vähän parempaa ja tämmöistä designimpaa, mitä tekee Baltian maat ja Puola ja niin edelleen. Takapiruna huonekalufirmoilla on ammattimainen hanketehtailija Kainuun etu, jonka kainulaiskunnat perustivat 12 vuotta sitten. Se kokoaa hankkeen ympärille joukon yrityksiä, hakee tuet, hoitaa paperit ja hommaa verkostoja. Rahoituksesta osa tulee kunnilta ja yrityksiltä, mutta suurin osa on kansallista ja EU:n tukea. No meillä on tällä hetkellä noin 30 hanketta ja yhteensä 12,3 miljoonaa euroa on näiden hankkeiden tämänhetkinen tilanne. Kainuun etu ei tyydy pelkkiin rakennerahaston tukiin, vaan suuntaa suoraan Brysselin vuolaamille rahahanoille. Komission jakamaa rahaa suoraan? Joo, siltä suoraan haetaan sieltä Brysselin rahalähteistä, jotka on, se säkki on meille niin kuin pohjaton. Se on ihan vapaasti käytettävissä kaikkialla Suomessa, mutta valitettavasti vähän suomalaiset käyttää organisaatiot ja yritykset sitä Brysselin rahaa. Siinä pelätään, että siinä on hirveä byrokratia, mutta ei se nyt ihan näinkään. Aivan toisenlainen viritys löytyy Iivantiiran kylästä Kuhmosta. Uusia tukia odottelee karhurobotti, jolla koirat opetettaisiin tunnistamaan karhu. Koiria ja karhukoiriakaan ei saa kouluttaa Suomen lakien mukaan elävällä karhulla. Ja karhun metsästäjiä meillä on aika monia, varsinkin täällä itärajan pinnassa. Ja he nyt käypi tällä hetkellä ilmeisesti Venäjän puolella kouluttamassa näitä karhuja, karhukoiriaan. Ja tämmöinen karhun kokoinen mekaaninen laite siellä sitten seikkailee karhun nahka yllä ja sitten tekee sille koiralle näitä haukutustilanteita ja koulutustilanteita. Suomessa hankkeet ovat kirjavia ja osaa pidetään puuhasteluna. Suomi on saanut tällä rahoituskaudella 1,7 miljardia euroa rakennerahastoista. Esimerkiksi Puola sai lähes 70 miljardia ja Espanja 35 miljardia euroa. Suurilla summilla ei välttämättä ole saatu suuria aikaan. Italian viesti, missä on ihmetelty Sisiliassa olevaa komison lentokenttää. Suureellisten avajaisten jälkeen kentällä ei ole nähty yhtään lentokonetta vuosiin. Viimeksi kiitoradalla oli pörinää, kun kunnanjohtaja piti siellä Ferrari-ajot. Sotilaskenttä muutettiin kaupalliseksi EU:n miljoonilla. Euroopan tilintarkastustuomioistuin on ratsannut EU-tukia saaneita satamia. Esimerkiksi Espanjan Andalusiasta löytyi Campamenton kuivatelakka, jossa ei käynyt yhtään laivaa. Myös Italian Sisiliassa Augustan kauppasatama oli autio. Tällä menolla luulisi, että EU:n tukirahat ovat lopussa. Niin ei ole. Rakenne- ja koheesiorahoja on käyttämättä huikea summa. Käyttämättä jäävä rahamäärä on alkanut kasvaa, eli nyt sitä on puhtaasti näihin koheesio- ja rakennetoimiinkin yli 136 miljardia euroa. Rahoja on käyttämättä varsinkin Itä-Euroopan uusissa jäsenmaissa ja etelän talouskriisimaissa. Hankkeita hidastaa se, että mukana pitää olla aina myös kansallista rahaa. On tullut ajattelutapa, että unionin rahoitus on voitettu silloin, kun se siirtyy Brysselistä jäsenvaltiolle ja sen jälkeen se on tavallaan ilmaista rahaa, jonka perään ei niin tarkkaan katsota.
Rakennerahastot ovat tekeillä olevan EU-budjetin toinen suuri erä ja kiistakapula maatalouden jälkeen. Komissio on esittänyt EU-budjetin ja tukien kasvattamista. Suomi ei halua kasvattaa budjettia, mutta pitää kiinni Pohjois- ja Itä-Suomen tuista. Pinko Suomi syynää hankkeet huolella etu- ja jälkikäteen. Tukien hallinnoinnissa on mukana satoja ihmisiä ministeriöissä, virastoissa ja maakuntaliitoissa. Tämän itse näen kyllä niin semmoisena selkeänä tehokkuutta, mutta tässä nykyisessä järjestelmässä niin meillä on aika paljon pulaa tekevistä käsistä julkisen hallinnon eri toiminnoissa, niin tässä olisi nyt semmoista reserviä, mistä voitaisiin siirtää paremmin vaikuttaviin toihin.